Mun nimi on Tanja ja käyn tällä videolla läpi Kuririn keskeisiä ominaisuuksia ja näytän, miten lähetät ensimmäisen SMS-viestisi selaimen kautta. Kun olet kirjautunut sisään, näet yleisnäkymän Kurirista sekä hallintapaneelista. Lähettäjätunnus on tekstiviestin lähettäjätieto, joka näkyy vastaanottajalle puhelimessa viestin lähettäjänä. Lähettäjätunnus voi olla tekstiä tai numeroita. Jos lähetät yksisuuntaisia viestejä, voit käyttää lähettäjänä esimerkiksi yrityksesi nimeä. Näihin viesteihin ei kuitenkaan voi vastata. Suomessa lähettäjätunnukselle täytyy hakea lupa, ja kokeiluvaiheessa voit lähettää viestejä vain Kuririn Demo lähettäjätunnuksella. Oman lähettäjätunnuksen voit hankkia tilin aktivoinnin jälkeen. Kaksisuuntaiseen viestintään tarvitaan niin sanottu long code-numero. Long code-numero on virtuaalinen puhelinnumero, joka näkyy vastaanottajalle viestin lähettäjänä ja se mahdollistaa viestiin vastaamisen. Asiakkaanamme voit tilata numeron hallintapaneelista ja saat sen heti käyttöösi. Ennen kuin mennään viestin lähetykseen, käydään läpi, miten voit tuoda Kuririin kontakteja sekä luoda ryhmiä. Ryhmiä voi hyödyntää viestien kohdentamiseen ja voit luoda erilaisia ryhmiä valmiiksi. Valitse luo ryhmä ja anna sille nimi. Valitse sen jälkeen tuo kontaktia tiedostosta ja hae tiedosto koneeltasi. Seuraavaksi valitset, mitä tietoja haluat tuoda, ja näitä tietoja voi myöhemmin hyödyntää viestien personoinnissa. Näytän nyt, miten lähetät ensimmäisen SMS-kampanjasi. Valitse uusi SMS-kampanja ja luodaan tässä nyt yksisuuntainen kampanja. Valitse seuraavaksi lähettäjätunnus. Lisää tämän jälkeen vastaanottajat. Tässä valitsen vastaanottajaksi ryhmän. Viestin sisällöksi lisään valmiiksi luodun viestipohjan. Viestin sisältöjä voi personoida ja viestiin voi myös lisätä linkkejä. Kun viestin sisältö on valmis, voit asettaa muistutusviestin, ajastaa viestin tai lähettää heti. Viesti saapuu puhelimiin sekunneissa. Kun klikkaat lähetettyä kampanjaa, pääset näkemään kampanjan tilastot. Jos lähetit kaksisuuntaisen kampanjan, voit tarkastella myös saapuneita vastauksia. Raportit ja viestilogi auttavat viestimäärien seurannassa ja voit tarkastella viestien toimitustiloja. Kun olet valmis siirtymään kokeilujaksolta käyttämään Kuriria, voit tehdä aktivointipyynnön Kurirista tai ottaa yhteyttä myyntiimme. Ensin laitamme sopimusasiat kuntoon ja aktivoidaan teidän demotili tuotantoversioon. Tämän jälkeen pääset käyttämään Kuriria. Siinäpä lyhyesti perusteet. Tutustu rauhassa alustaan ja testaile. Kurirista löytyy paljon muitakin hyödyllisiä ominaisuuksia ja kerromme niistäkin mieluusti lisää.